Kun mä nyt jälkikäteen katson numeroita, niin kyllähän ne olivat aivan hirveitä. Että musta tuntuu, että osalla päättäjistä ei kerta kaikkiaan ollut käsitystä, kuinka ruma se tilanne taloudessa oli. Löysin listan 20 suomalaisen suurimman yrityksen tuloksesta vuodelta 1991. Ja näistä 24 pystyi tekemään voittoa. 16 muuta yritystä teki tappiota yli 10 miljardia markkaa, eli siis 15-kertaisesti. Ei edes käyty vakavaa keskustelua siitä, että entä sitten, jos meillä tuleekin samanlaisia tilanteita, missä oltiin 91, mitä me sitten teemme, kun meillä on se täysin lukkoon löyty kiinteä valuuttakurssi, kunnes nyt sitten on huomattu, että euro onkin paljon haastavampi ympäristö kuin mitä kuviteltiin. Ja semmoinen utopistinen ajatus, että kun Euroopan unionin jäsenmaat menevät yhteiseen valuuttaan, niin sitten yhteinen valuutta panee myöskin yhteiseen pilttuuseen taloudenpidon suhteen, niin sehän on osoittanut täysin paikkansa pitämättömäksi. Ja siitä sitten maksetaan nyt aika kalliisti. Jos pitäisi päättää tai valita, mikä oli yksittäinen päätös, jolla oli suurin vaikutus siihen, että Suomen talous 90-luvulla kuitenkin pystyy sitten julkinen talous palautumaan tasapainoon niin valtavalla nopeudella. Pitää muistaa, että me aloitettiin siis hurja velanotto laman iskiessä ja laman alkuvaiheessa, jota jatkui vielä 92 ja 93kin, mutta sitten hyvin nopeassa tahdissa tultiin takaisin. Ja sitä kyllä ratkaisevasti auttoi se, että verotulot kasvoivat niin dramaattisesti. Yhteisöveron tuotto, joka oli siellä pari miljardin paikkeilla vuonna 92, niin uudistuksen ansiosta vuoteen 2000 mennessä vuotuinen tulo oli noussut 7 miljardin euroon. No niin, tervetuloa tänne Neuvottelee-kanavalle. Mulla on vieraana Esko Aho. Tervetuloa. No, kiitoksia. Ja tämä on tämmöinen niin kuin kirja, analyysityyppinen keskustelu. Sulta on tullut tämä 1991 Mustien joutsenten vuosi, joka on, onko se nyt kuudennessa painoksena? Joo, 6 painosta on jo otettu ja varmaan vielä toivottavasti ainakin otetaan lisääkin, kunhan vuosi tässä nyt pääsee vähän vauhtiin.